nyt olisi Matias aika maistaa toisen kerran perunaa. Niin. Meillä olisi täällä tämmöistä herkkua, missä on perunaa muustattuna äidinmaidon korvikkeen. Joo. Katsotaanko miltä se maistuu. Miltä se maistuu? Otatko siitä? Ota vähän. Eikö ollut oikein hyvää? Eikö? Eilen vähän maisteltiin ja tänään koitan toisen kerran. Noniin, nyt sitä on siellä suussa. Miltä se tuntuu? Tuleeko ulos? Niin. Pyyhitäänpäs vähän sinun. Tuota noin. Noin. Nyt sait taas vähän makua. Eikö? Eilen oli vielä vähän karmeimmat ilmeet. Niin. Niin. Vielä vähän maistuu sillä suussa. Onko? Joo. Koittaako vielä ihan pikkasen? Ihan pikkasen. Noin. Niin. Nyt meni jo paljon paremmin kuin eilen. Niin. Ei tullut kaikki heti pois suusta. Niin. Pääsit vähän makuun. Joo. Joo. No niin. Sitten me otetaan tuttipullosta vähän vettä päälle. Joo.